Tällä kertaa matka vie American Car Showhun Oulu Halli toukokuussa 2026. Tuosta omasta taustasta sen verran, jotta hengitin yli 20 vuotta Vanja pikappimaailmaa. Omistuksessa oli useampi kappale ja aina kun maailmalla reissattiin, vuokra-auto oli luokkaa Tahoe tai Suburban. Nämä automallit syystä, kun omistaa isoja koiria, ne mahtuu hyvin myös kyytiin. Mutta mennään kurkkimaan tähän vuoden 26 American Car Showhun. Bensalenkkari-osastolta aloitellaan. Nuorenahan se on vitsa väännettävä näihin hommiin, että onko näin, että ensin piti vaihtaa vaan putki, mutta meni vähän överiksi ja nyt varataan paikkaa American Car Showhun. No ei se lainkaan ole överiksi mennyt. Siellä oli montaa nuorta tulevaisuuden tekijää miettimässä muun muassa näiden mopojen vääntöjä ja sun muuta. Se oli mukava katsoa ja seurata siinä vieressä, kun noita kuvailijaa ihasteli, niin nuoret miehet. Reilun vaahtosammuttimen kokoiset pojat niin mietti näitä asioita, että miten voisi jonkun asian tehdä paremmin. Se on tervettä nuoren miehen elämää. Mennään seuraavaksi mopoista vähän järeämpiin kaksipyöräisiin HD-maailmaan. Oli aistikkaita vehkeitä, hienoja HD-pyöriä ja huomaa, että näihin on kädenjälkiä tehty paljon. Et oli mukava katsella. Itseä tietenkin pohjoisen miehenä pisti silmään tämä tuunaus tähän pyörään. Se on kerrassaan hienoa kädenjälkiä, mutta niin löytyi monesta muustakin. Mutta joo, kaksipyöräiset alkaa jäämään taaksepäin ja matka jatkuu sitten meillä tuonne autopuolelle. Hommahan lähtee monesti liikkeelle hyvästä aihiosta, kiillottamisesta, eri työvälineillä, varusteluista, muun muassa hyvistä humppavehkeistä, viimeistelystä. Äläkä ainakaan unohda niitä työtunteja, laikkojen määrää, hitsipillin käyttömäärää, jotta lopputulos on yksi karkki. Kestää näitä ihastella, mutta tässäpä seuraavaksi nähtävä vähän jokaisen makuun. Tämmöisessä autonäyttelyssä on useimmiten semmoinen aika ainutlaatuinen ilmapiiri. Sopu sija antaa, kyllä Mersukin mahtuu American Car Showhun ja näitä on omistettu ja lavastettu näitä vehkeitä monin tavoin. Ja kyllähän jenkikin huoltoa välistä tarvii. Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They home gone, am I late? Did I miss the invite? Maybe it's me, I can't tell, 'cause I ran out of time. Kyllä kai monella kansanautoilijalla on semmoinen käsitys, että jenkit on vähän ruosteessa, ne tahtoo vuotaa vähän öljyäkin, mutta kestääkö kovin monen kansanautoilijan autoa ja peilin päälle ja katsella siitä, montako tippaa tai ruostipilikkaisella pohjoista löytyy. Maybe I'm paranoid, feels like I let everyone down. Feels like everybody's thinking I'm a nobody now. I had to write myself a letter just to know it get read. I drink myself back to life to make sure I ain't dead. But I ain't dead yet. Is there a number to call? Is there a place I can hide?
this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. No, you don't. I'd have to slap myself around just to feel any pain. And if it do any good, you know I'd do it again and again. You know, these things that I've done, they won't mean shit when I die. You know, these songs that I've sung, they won't make anyone cry. Maybe it's me, I can't tell, 'cause I ran out of time. Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. Now I'm done my complaining, you just read my mind. That's you on the line. Mutta joo, tämä oli tämmönen autotapahtuma. Me mentiin tänne lauantaina melkeinpä heti, kun ovet aukesi kello 16, ettei olisi aivan hirveää väkitungosta siellä. Pystyisi vähän kuvaamaankin näitä autoja ja kalustoa. Olihan siellä jo ihan mukavasti porukkaa heti paikalla ja eri osastoja, kahviloita, ravintoloita ja porukkaa sinne kyllä, mitä seurasi tuolta yläkerrasta, niin lauantainakin koko ajan enemmän meni kuin tuli. Että kun näyttely päättyy, niin paljonko kävijämäärä on, mutta autoja oli vissiin tai kalustoa oli vissiin yli 200 tai ainakin 200 huudella nähtävillä ja hienoja vehkeitä. Sen näkee näistä autoista tai näistä, jotka näitä on tehnyt, niin sen, että miten ne niin kun on ylpeitä niistä, hyvällä tavalla ylpeitä sitä käden jäljestä. Ja totta kai tää on armotonta käsityötä moni auto, mikä siinä on tehty ja maalattu kyllä viimeiseen piikkiin asti ja kromi kiiltää ja V8 murisee. There ain't no way that you can please all your friends, and all good things will always come to an end. Just take a break and play the game.